Jos sä jos vedät niin kuin, sijoittajahousut jalkaan tässä ja lähdet miettimään sitä, että mihin mä nyt sijoittaisin tänä päivänä, jos mä haluaisin niin kuin, lähteä sijoittamaan tekoälyyn ylipäätänsä. Jos me katsotaan nyt myös, myös tätä karttaa tässä, niin tässä on aika laaja kirjo kaikenlaista. Ja ehkä se niin kuin, yleinen huo, hu, huoli tällä hetkellä, jos me ajatellaan niin kuin, tätä hypeä ja mihin sijoitukset tavallaan kanavoituu tällä hetkellä, niin niin ne, jotka on pystynyt tähän, niinku, ta tähän kelkkaan hyppäämään nopeasti ja helposti, niin moni niistä on tällaisia, puhutaan tavallaan vertikaalivräppereistä, että et on, siellä on joku chat-gpt-nappi tai joku muu, niinku, ei ehkä niin vahvalla niinku kilpailuedulla ää, varustettu teknologia ytimessä ja sitten tavallaan kaunis käyttöliittymä päällä.